Moi! Minkälainen päivä sulla on ollut tänään? Mulla ei ole ollut tänään kauhean aurinkoinen päivä. Mulla on ollut tänään vapaata, mutta mä oon ollut vähän kiireinen ja stressaantunut. Ja nyt odottelen autossa mun tyttöäni, kun vein häntä rippikoulutapaamiseen, enkä jaksa tässä välissä ajaa kotiin. Ja ajattelin tässä vähän autossa mietiskellä juttuja ja tein tämmöisen spontaanin videon. Mulle sattui tänään sellainen asia, että niin kuin mä tuossa taisin jossain päivityksessä kertoa, että mun tytön Kela-kortti löytyi ihmeellisellä tavalla. Ja mä lähdin sitten tänään, kun mulla oli aikaa, niin hakea sitä Espoon poliisiasemalta. Ja niin siinä matkalla, kun mä olin ihan melkein siinä poliisiasemalla, niin mä huomaan, että maassa on jonkun ihmisen kirje, missä on ihmisen nimi ja osoite. Ja se ei ollut mikään mainoskirje, vaan ihan tämmöinen henkilökohtainen kirje. Ja mä tiedän, että sellaisen ei pitäisi lojua missään kadulla, koska siinä on henkilötietoja, joita voidaan käyttää väärin. Plus sitten tämä ihminen ei koskaan saa sitä postia, mikä hänelle on lähetetty. Ja mä olin tosi stressaantunut ja mulla oli kiire. Ja että voi ei, pitääkö mun nyt lähteä kiikuttaa tätä kirjettä jonnekin. Ja oli vähällä, että no jätänkö mä se siihen maahan, mutta mä ajattelin, että hyvänen aika, että mähän on ihan menossa itse samanlaisen asian takia just poliisiasemalle. Joku on löytänyt mun perheenjäsenen kortin ja vienyt sen sinne poliisiasemalle. Ja sit mä otin sen kirjeen siitä ja vein sen sinne poliisiasemalle mukaan, kun hain tätä mun tytön Kela-korttia. Ja sitten kysyin poliisilta sieltä virkailijalta, että missä teillä on lähtevä posti, niin hän otti ystävällisesti sen kuoren ja laittoi sen siihen mukaan. Mutta että mä uskon, että Jumala koettelee meitä tälleen arjen keskellä, että mä mietin, että milloin Jeesuksella on meille asiaa ja milloin Jeesus tarvii meitä, niin se ei ole suinkaan aina silloin, kun meillä on hyvä fiilis tai me ollaan parhaimmillamme. Me voidaan olla itse tosi kuormittuneita ja meistä voi tuntua, että musta ei niinku irtoa mitään vähäistäkään auttaakseni jotain tuntematonta tai lähimmäisiä tai että mulla voisi olla aikaa jollekin, mutta että mä uskon näin, että Jeesus tälleen koettelee meitä ja haluaa, että me autetaan silloinkin, kun meille ei itsellä ole inhimillisesti oikein mitään. Meillä ei oikein edes mistä antaa, niin siitä huolimatta Jeesus haluaa, että me autetaan lähimmäistä. Ja mä uskon näin, että jos me ohitetaan koko ajan toisia ihmisiä, niin se estää meiltä itseltämme rukousvastauksia. Koska Jumalalla ei ole mitään syytä vastata meille, jos me käyttäydytään meidän lähimmäisiä niin kuin kohtaan kylmästi. Ja siellä on useassa paikassa evankeliumissa, esimerkiksi Matteuksen evankeliumissa se Jeesus puhuu siitä, että rakastakaa